Kuisesti satalasis, jee todellakin. Yeah. Kaikki rimaa tän tahtiin, wow. Kaikki pelkää tän mahtiin, yo. Kaikki repee nyt tahtiin. 82 crew, ikuisesti satalasis. Kun suussa ei tiksata, et haista paska. Tää tahtiin turpa auki. Vaaditaan hyvinvointia. Huolta ihminen, jotka hoitaa lapsiin. Apu ei oo alkoholi. Itsemurha kuolee liian moni nuori. Ongelmille omat slummit. Tasa-arvoa jokaiselle. Jokainen lapsi talliin perheen. Äiti potee depressio, lapsella turvaton olo. Mut huomio, lapsi tarvii sitä huomio. Oikeustuomio, tästä kaikesta tulee, jos se toisten apua omin korvin kuulee. Lapsi on lapsi ja hänellä on oikeus kasvaa omassa kodissa ilman väkivaltaa. Minkäänlaista henkistä tai fyysistä, eikä sellaista kuka ees jaksas kantaa. Pieni lapsi maailmassa ilman aikuista. Aikuinen laiminlyö omaa lastansa. Ihan sairasta, jos syö lastansa. Ei lapselle kukaan koska väkivallasta. Pieni lapsi maailmassa ilman aikuista. Aikuinen laiminlyö omaa lastansa. Miesten puolella tehdään nämä asiat aina huolella. Hyvä jälkeen, sehän on tärkeet. Mut ennen kaikkea ajatella järjen. Mä halutan joka aamu pöydättä puhtaalta. Ja se on aidosti enemmän suunnata. Ei meistä kukaan ole täydellinen. Mut ei se estä mua kulkemasta eteenpäin. Kun mä lähden täältä. Ei muistoja enempää. Ei meistä kukaan ole täydellinen. Mut ei se estä mua kulkemasta eteenpäin. Kun mä lähden täältä. Ei muistoja enempää. Kiitos.